Seuraavaksi puretaan tällainen nätti Polaris Fusion HO 600, 2006 vuosimallin laite. Todella nätti. Vimosen päälle. Joka puolelta. Kaikin puolin toimiva peli, ei mitään ongelmaa ole tässä. Ajettu 8559 kilometriä. Tankkikin on täynnä bensaa, että voisi toisaalta lähteä vaikka itsekin safarille vaikka, mutta puretaan nyt se kuitenkin ahneuksissa ja myydään osina pois. Osat ilmestyy pikkuhiljaa sinne verkkokauppaan kisakone.com, kun hommat edistyy tässä viikon 8. Kaikki on tilattavissa siellä.